meikäläisen nimi on Janttaloksi ja tervetuloa 100 päivän blogiputken season 2 pariin. Joo, mä ajattelin, että jos nyt sais ne valmiiksi, kun keväällä ei saatu valmiiksi, niin jos nyt saatais sitä onnistumaan, että joo. Joo. Ensi viikolla on työpaikan syntymäpäivän juhla. Se täyttää 50. 50-vuotias toi työpaikan rakennus. Että joo. Joo, huomenna vielä on aikaa blogailla jotain. Sitten on muutama päivän pausse. Joo. Se oli sitten viikon loppu alaa, kun joo. Näin on. Ihana, että alkoi jo viikonloppu. Äkkiin se työviikko menikin. Hetkone. Joo. Tänään tai huomenna voisi käydä kaupassa ostamassa vähän herkkuja, että
menossa pikkuhiljaa tästä kotiin töistä. Hyvä eri kautta vaan mennään. Mut joo. Joo, katsotaan miten nyt käytää 100 päivän seisokaisen projektille. Onnistuuko vai eikö? Mahtaako tosta nyt päästä? Mennään koittoon. Kyllys pääsi. Joo, täällä mennään.
Näin on. On se kiva, että viikonloppu alkoi jo. Onneksi oli vähän niin unyskäinen työviikko. Joo. Kohta ollaan kotona. No. Joo. Mitä sitä tänään tekis? En tiedä vielä. Joo. Pia muuten Halloween. Et niin. Täällä mennään vaan kohti kotia.
tuossa nää kuinka kauan tuo projekti tulee kestää, kun nykyään on vähän laiska tupettaa mulla. Mut joulukuussa tulee joka päivä videoita. Joulukalenteri ja jotain muutakin hepettelen juttuja. Joo. Oi oi. En mä viittikään näyttää, kun mä meinasin näyttää, mistä päin on menossa. Joo, unohin. Tää on mun koti lähestyä. Häh. Ihan sama. Ei enää kuunnella musiikkia. Huomenna ehkä menen kävelylle ja ehkä otan teidän mukaan. Joo, vois ehkä mennä, mut se on ehkä, en oo varma vielä, mut niin, ai niin jo, sit olen sit kävelylive, jos mä menen. Huomenna on vielä aikaa tehdä videoita ennen kuin menee tauolle. Ja tupetus jatkuu 24. päivä. Nyt on kuukautta. Silloin kun mä menen vanhaan kämppään viettää aikaa. Moi moi. Joo. En mä tiedä, että ekasta jaksosta tulee näin pitkä. No joo. Tänä illalla kello 7 aikaa tulee live. YouTubeessa, Twitchissä.
Mut joo, nähdään kun mä olen tuolla sisällä. Jollakin postelijoilla on ollut kiire, kun jäänyt puolimatkalla välissä. Lyhti. Mut joo. Joo, mä olen nyt päässyt himaan. Kuten näkyy ja. Joo. Mut joo, päässyt himaa ja niin poispäin ja nähdään myöhemmin ja niin poispäin. Mut joo, mä lopettelen tämän jakson tähän ja se on sitten mo. Hyvää lokakuuta teille kaikille. Nyt on lokakuu ja Halloween aika. Hyvää Halloweenia kaikille ja nyt on Halloween kuukausi ja joo, tilatkaa mun kanavani Halloween kunniaksi. Joo. Ai että. Nyt on lokakuu. Hyvää lokakuuta teille kaikille. Joo.